Pelaajavalmentaja Seferille. Korhonen. Luuppi tulee juuri ja juuri. Siten, että ei osu katto rakentelmiin. Bob. Pierentero Intalalle ja Intala ohjaa pallon sisään. Minuutti 46 pelattu ja Tero Intala avaa maalihanat tässä sarjassa ja siirtää AK-futsalin 1-0. Karatsa vastassa Pieren Pedrolle. Pedro leikkaa keskelle, saa pallon Bobille. Bobilla loppuu tila, mutta hyvillä syötöillä saa Pedron irti ja pienestä kulmasta Pedro yllättää Nefsat Mustavan toista kertaa ja AK-futsal tuplaa johdon, kun vain 4-12 on pelattu. Nyt oli kyllä Bobilta sellaista. Jovan Stankovic jatkamaan. Luuppi tulee Jere Intalalle. Intala vetää rebound Jovan Stankovicille ja AK-futsal jo 3-0. Jere Intala pistää sellaisen pommin maalivahdin alueen ulkopuolelle. Vasempaan laitaan Tero Intalalle, poikkisyöttö toiseen laitaan Pedrolle, Bob pääsee vetoon paikkaan ja mikä maali! Masero Basilio Italo Henrikiltä! Puolittainen saksipotku menee tällä kertaa vasempaan alanurkkaan ja Ilojevic tulee hitaasti, mutta varmasti lähemmäs maalia. Stankovic hakee Bobia, pääsee kääntämään, tyhjä maali tulee Stankovicille ja Bobille jo neljäs piste tähän otteluun ja Jovan Stankovicille päivän toinen maali. Ja AK-futsal 5-0. Bob. Mukaan tulee Rautiainen, joka laittaa jo 6-0. 25-51 pelattu ja Markus Rautiainen pääsee myös maalintekoa juhlimaan. Sadannessa AK-futsal otti. Nopealla vauhdilla mukana Tero Intala. Hyvin onnistuu Sobo hoitamaan tämän hyökkäyksen. Karatsa pääsee irti, luupaa pallon sisään ja Riinor Karatsa avaa Someron voiman maalihanat tässä sarjassa ja onnistuu Rautiaista nousemaan ylöspäin. Jere Intala jättö viereen Jyrkiäiselle. Jyrkiäinen kääntää ja onnekkaasti saa pallon sisään. Niko Rikkilä ei saa liimattua kädellä tällä kertaa Jyrkiäisen kääntölaukausta ja 7-1 lukemat taululle. Pedro ohjeistaa Arposta nousemaan ylöspäin. Laine. Avaus tulee Arposelle. Rikkilä ja Arponen vastakkain. Ottaa Jyrkiäisen mukaan ja Jyrkiäinen illan toinen maali heti perään. Arposelle syöttöpiste ja nyt kyllä voi sanoa, että